Niin kuin jääpala, mä sulan kun sä katot mua, vaik koitan olla pimeä. Suuseksi suoja, joo. Tähän otetaan ihan ensimmäiseksi lime ja banaani. Vähän niinku tuomaan makua, kun on suusta kyse, niin sitä tarvitaan. Ja sit jokaiseen kunnon suuseksi suojaan kuuluu My Little Pony. Miten me tää viritetään tähän noin. Jotenkin noin. Sitten tämmönen jotenkin virittää tähän noin. No en mä tiedä, tää on jotenkin aika tässä. Tästä puristetaan tähän päälle tätä limeä vaan. Onneksi olkoon hyvästä innovaatiosta. Joo. Vielä ei ehkä lähdetä myymään tota. Okei. Mutta se mitä sä tarvit on kumi. Avaat pakkauksen. Aukaset sen. Oho, vihollista tarvitsen. Oho. Liu. Voit avata sen. Ja maestro, saisiko sakset? Kyllä. Ja leikataan Saanko mä pää. leikkaa? Joo, leikataan pää. Noin. Ja itse asiassa maestro, voitte jatkaa vielä. Jaha. Tästä näin. Kyllä. Ja tadaa! Tässä meillä on suuseksi suoja, joka asetellaan emättikun päälle. Jaha. Okei. Eiks tää ei siis niinku käydä? Kaunista. Joo.